Asunto Ana tässä terve. Remax Kuumalle tuli juuri myyntiin eilen rempattu kaksio juuri tästä rakennuksesta. Tämä nuorekas ja nykyaikainen kaksio myydään alle 70 000 euron hintaan. Asunto sijaitsee aivan Porvoon läheisyydessä Askolassa vanhassa virastotalossa. Asunnossa on 41 tehokkaan neliön lisäksi vessa, suihku, makuuhuone, olohuone, keittiö ja vaatehuone. Ensinnäkin tälle taloyhtiölle kuuluu aivan järjettömän iso parkkipaikka, johon mahtuu vaikka puimurilla ajamaan tarvittaessa. Ison parkkipaikan lisäksi kaikille kuuluu myös sähkötolppa ja on myös mahdollista saada sähköautolle latauspistokepaikka. Ja tämän ison parkkipaikan lisäksi täältä löytyy myös grillikatos, joka kuuluu taloyhtiölle. Löytyy myös oma kasvimaa, puusauna, kuntosali ja eikä tässä vielä kaikki, nimittäin tälle taloyhtiölle kuuluu jopa oma soutuvene, jolla voi vaikka kesäkuumalla sitten soudella vaikka Porvooseen, vaikka terassille ottamaan muutaman drinkin ja sieltä soudella sitten vaikka takaisin tänne kotiin nukkumaan ja pötköttelemään. Tämä kasvihuoneen paikka sijaitsee tässä tämän lumikasan alla tällä hetkellä, mutta ei anneta sen haitata, nimittäin kevät kun tulee lumet sulaa, niin ei muuta kuin siihen vaan omat perunat kasvamaan. Ja tässä tämä ylpeys, tämä hieno grillikota. Lähdetäänkin katsomaan, mitä täältä grillikodasta löytyy. Ja ihan by the way, pakko sanoa, että nimittäin Porvojoki sijaitsee tossa. Niin voitte myös savustaa teidän ahvenet, mitkä olette ottanut tuosta Porvojoesta ylös jonkin sortin ongella tai ehkä jopa virvelillä tai miksei jopa talvella pilkkien. Mutta lähdetäänkin katsomaan, että mitä täältä grillikodasta löytyy. Herra Jumala, täällä on jollain näköjään makkarat tänne ja tulet. Tässä voi tälleen talvella vähän lämmitellä vaikka sormia. Ei muuta kuin makkaraa paistelemaan. Mikäs se olisi tässä istuessa? Vaikka olisi vähän naisiakin täällä, niin ei varmaan haittaisi yhtään. Tai miksei sitten naispuoleisille vaikka miehiä. Joten ei muuta kuin jätäs makkara tikku odottelemaan vaikka seuraavaa makkaranpaistajaa tuohon ja lähdetään me nauttimaan tästä säästä ja makkarasta ennen kuin lähdetään katsomaan tuo asunto, mitä kaikkea se tulee sisältämään. Ai pelkää kun on kuumaa. No niin, ja sitten napataan ensipuraisu tähän rappukäytävään, lähdetään katsomaan miltä täällä oikein näyttää. Tää on vähän kuin johonkin ehkä kouluun tulisi. Heti on rappuset tietysti edessä, lähdetään ensimmäiseen kerrokseen, mutta tämä asuntohan sijaitsee totta kai ylimmässä kerroksessa, josta tulee sitten tietenkin semmonen pieni vaikutelma, ihan kuin olisi ostanut jonkun vähän kalliimmankin pilvenpiirtäjä rakennuksen maaseudulta. Ja nyt me lähestymme varmoin askelin tätä mystistä ovea, jotta pääsemme näkemään, että mitä tämä ovi pitää sisällään. Ja ootteko te valmiina? Nyt avataan yhdessä tämä ovi. Wow! Siis kattokaa, tää näyttää niin uudelta ja valosalta. Ja huomasitteko? Automaattilamppu katossa. Miettikää kun tuutte kesäkuumana sillä taloyhtiön soutuveneellä Porvojokea pitkin tähän teidän asuntoonne. Ja sitten kun te haluatte katsoa, että onko se sandaali siellä jalassa vielä mukana, niin lamppu syttyy itsestään ja silloin pääst näkemään, onko siellä paljaat varpaat vai sandaalit. Aloitetaanko tästä ovesta? Ei aloiteta. Aloitetaan tästä huoneesta. Nimittäin tässähän on todella tilava eteinen. Ja niin kuin näette, täältä löytyy heti hattuhyllyä ja naulakkoa. Ja totta kai te janoatte nyt tietää päästä, että minkälainen siivouskomero täältä löytyy, niin lähdetään katsomaan. Mulla ei mitään tietoa, mitä tämän oven takana on, mutta eiköhän se selviä. Täällähän on vessa. Tää näyttää niinku pieneltä, mutta yllättävän suurelta. Tännehän sitä vasta istumaan mahtuukin, vaikka jalat suorana melkeinpä. Ja nyt tein havainnon, nimittäin tämä tilahan on ihan selkeästi tehty Akuankan taskukirjoille, joten tohon vaan akkaripokkarit siihen vaan pinoon ja siitä ottamaan ja ei muuta kuin lehteä lukemaan. Lähdetään katsomaan, että mitä muuta tämä kaksio pitää sisällään. Mietin, että aloitetaanko tosta puolesta vai tästä puolesta, mutta veikkaan, että tuo oikea on aina oikea. Ja tällä kertaa mennään sitten oikealle, tai tälläkin kertaa. Ja kattokaa tätä.
Kattokaa miten tilava keittiö tässä on. Miksei tähän joku kiva ruokapöytä esimerkiksi. Ja mikä parasta, aurinko paistaa lähes koko päivän ikkunoista sisään. Miettikää. Miettikää nämä maalaismaisemat kesällä. Pellot on tuolla vihreänä, aurinko paistaa, linnut laulaa. Mikä se olisi tässä ottamassa vaikka jotain aamukahvia sijamaillessa. Mutta jatketaan. Katsokaa tätä. On kaappitilaa, on jääkaappia, on pakastinta. Mutta nyt tein yhden havainnon. Miksi tässä on rako? Tässä ei ole rakoa. Onko siinä joku rakennusvirhe? Tutkitaan heti tilannetta. Eli täällä on tämmönen vetolaatikko. Täällä onkin pesukone. On muuten nerokas. En ois uskonut, että siinä on pesukone. Siis mä luulin, että siinä on tämmönen vetolaatikko, mutta siinä on jotain vikaa, kun siinä ei ole rakoa. Mutta täällä on siis pesukone. Ja sittenhän tätä löytyykin jo keittiön vierestä. Liuku ovella. Varustettu vaatehuone. Ja mikäs tänne laitellessa vaatteita? Hengari roikkumaan tänne ja sitten kaikki muut laukut ja kengät ja muut miljoonat sanat sitten vaikka tähän näin. Ja tilaa kyllä löytyy. No, keittiöstä päästäänkin seuraavaan huoneeseen. Veikkaan, että tässä olisi vähän niinku olohuoneen paikka. Ja mikä sen parempaa laittaa tähän vaikka joku kiva pieni sohva? Siis miettikää, te voitte tässä katsoa kaikessa rauhassa jääkiekkoa telkkarista ja vaimoa keittiössä. Molempia pystyy katselemaan ihan yhtä paljon. Ja kattokaa miten valosaa täällä on. Siis todella valosa asunto. Ja sitten vielä viimeiseen huoneeseen. Tästä tekisin itse makuuhuoneen. Laittaisin ehkä sängyn tähän. Ja miettikää se, että kun te aamulla heräätte tästä näin. Ensin aamuaurinko paistaa teidän kauniille kasvoille ja sen jälkeen te pääsette suoraan suihkuun. Ja suihku löytyy tästä ihan muutaman metrin päästä ja on muuten tilava. Ja täällähän näyttää olevan myös pesukoneen liitospaikat. No niin, sit lähdetäänkin katselemaan niitä muita hienouksia, mitä täältä löytyy, muun muassa saunaa, kuntosalia ja häkkiparastoja ja kaikenlaista semmoista. No niin, nyt ollaan lähtöpisteessä ja tosiaan asuntoon mentiin tosta ja tästä ovesta mennäänkin saunatiloihin ja lähdetään katsomaan, että miltä täällä oikein näyttää. Luulenpa, että ollaan tullut täysin oikeaan paikkaan. Katsokaa miten tilava pukkari tässä on. Ja miltäs täällä näyttää? Hyvältähän täällä näyttää. Täältä löytyy myös suihku kertaa 3. Ja sitten täältä löytyy se timantti. Ja kyllä, katsokaa, kyllä täällä vaan puusauna löytyy. Ja ilmeisesti nämä puut kuuluvat talon puolesta, joten ei tarvitse omia puita lähteä tänne roudailemaan. No niin, nyt on nähtynä sitten sauna ja asunto ja täältä löytyy se paikka nimeltään kuntosali. Ei tää nyt miljoonia laitteita ole, tää on näköjään kuntopyörää ja jotain jalkaprässiä ja jotain habantekohommia. Että ei tämä mikään semmonen PTV-gymi kuitenkaan ole. Ja huomasin, että peilit on vähän paskaset, mutta onneksi tässä on tämmöinen, niin Anttihan pyyhkii täältä sitten peilit myöskin kondikseen, niin sitten kun muutatte tänne ja tulette tänne näin podaamaan, niin on sitten puhtaat peilit, mistä sitten ihailla omia lihaksianne. Siis katsokaa miten iso pesutupa ja montas täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pesukonetta. Mä luulen, että täällä on aina tilaa pestä ne likasimmatkin kalsarit ja työvaatteet tarvittaessa, että täällä ei kyllä ruuhkaa varmasti ole. Täältä löytyy myös vielä pieni säilytystila, eli tämän kokoinen koppi. Ei tää nyt mikään pieninkään ole ja näyttää jollain renkaita olevan, että kyllä tänne nyt ainakin auton renkaat mahtuu tarvittaessa. Joten jos nyt kiinnostuit tästä eilen rempatusta todella upeasta kaksiosta, niin ota yhteyttä Remax Kuumaa. Yhteystiedot löytyy jostain tästä kohtaa. Minä olen siis Asunto Ana, joka käy läpi näitä huippuasuntoja, jottei sinun tarvitse matkustaa tuhansia kilometrejä niitä katsomaan, vaan minä käyn katsomassa ne sinun puolestasi. Joten Asunto Antti kiittää kuittaa, se on seuraavan asuntovideon pari, joten se on moikka moi moi!